No niin, moro. Ja nyt osi tämän perjantai viimeinen juomatesti. Elikkä valkoviini, tämmönen kuin Leo. Ja tämä on 12,5% ja ilmeisesti Etelä-Afrikassa tehty. Tässä englanniksi sanotaan, että parhaimmillaan sellaisenaan tai salaattien kerran. No, nyt ei juo salatin kerran, vaan ihan sellaisenaan. Tämmöstä näin. Tosiaan on alkassa jo tuon pullon. Ja maksaa 6,99 eli pyöreästi 7 ekeä tuo pullo. Ja Alkon sivulla näkyy, että luonnehdinta, että kuiva, keskihapokas, sitruksinen, hennon hedelmäinen, yrttinen. Kyllä tämä on semmoinen kuivahko. Hieman hapahko, kevyen hedelmäinen. Ja sitä rattaa. Sanoisin, että se karahvivalkoviini oli parempi minun mielestä. Tai ei tämäkään huono ole. Annetaan tälle tämmönen 6,5 plus viiva 7. 6,5 plus viiva 7, vähän semmonen summittainen arvio. Enemmän kuin 6,5, mutta vähemmän kuin 7/10. Eli valkoviinille nimeltä Leo.